Lomalla käyn usein suihkussa ja kyllä huomaa, kuinka suihkusaippua kuivattaa ihoa. Varsinkin jaloista. Dove-suihkusaippua käyttäessäni ihoni tuntui heti erilaiselta. Aivan kuin olisin käyttänyt kosteusvoidetta. Dove on erilainen, koska vain Dove sisältää neljänneksen kosteusvoidetta. Ja vain siinä on ainutlaatuinen kosteutta suojaava rakenne. Iho tuntuu ihanan kimmoiselta ja pehmeältä. Käytän ehdottomasti Dove-suihkusaippua jatkossakin. Nyt isommassa pakkauksessa.